teoshan sai alkunsa oikeastaan sillä tavalla, että se, ne roskat on meidän työhuoneen roskakorista suoraan nostettuja asioita. Ja ne on nostettu kameran eteen kuvattavaksi sellaisenaan. Mua kiinnostaa myös tämä niinku esineiden tai materiaalien niinku oma sellainen joku aika tai niiden se sellainen, että jos miettii esimerkiksi muovia, niin sehän ikään kuin on olemassa paljon pidempään kuin vaikka ihminen. Ja jotenkin just se, se ehkä jotenkin on yksi sellainen selitys sille, että miksi me jotenkin pyöritään niiden samojen muovin kappaleiden kanssa tavallaan, että ikään kuin kulttuuri, joka pitää niitä niinku kuitenkin aika kertakäyttöisinä, koska ne on korvattavissa millä tahansa niinku samanlaisella kappaleella, mutta sitten käytännössähän ne ei niinku häviä mihinkään, vaan niinku on olemassa ja on jotenkin on osa meidän todellisuutta tosi pitkään.